Täytyypä lähteä taas pitkästä aikaa. Ai niin, heti ekaksi täytyy mainita näistä hiilidioksidiasioista, kun eräät tietyt piirit kammoksuvat tätä sanaa, niin he varmaan sitten lopettavat kanavani videon katsomisen siihen paikkaan. Että kiitos näistä hiilidioksidia tupruttavista laivoista ja autoista, jotka tuolla Atlantilta ovat tuoneet tämän lämpimän lämpöaallon tänne meille pohjoiseen Suomeen. Ja tuli oikein mukavat polkupyöräilykelit. Tässä vaan kun ei ole hiekkaa tässä ylämäessä, niin mikä onkin ihan hyvä, alamäessä pääsee sitten taas kovempaa menemään. Ei ole hiekka hidastamassa, niin mulla kun on noin alppivälitykset tuolla takarattaassa, niin se alkaa lipsumaan tässä ylämäessä, että senkin takia ihan hyvä taluttaa. Eli mä olen tässä pulloja, Lidliin kaikkia noita palautuspulloja viemässä tuonne Äänekosken Lidliin, kun täällä Suolahdessa ei vielä toi saksalaisketju on nähnyt vielä markkinarakoa. Tosta muuten pääsis tuota junaraidettakin pitkin vähän oikaisemaan, ja se olisi se reitti vähän tasaisempi ja suorempi. Mä oon se yhden kerran taluttamalla tullut tuonne Äänekoskelta päin. Nyt tois voisi olla vielä ikävämpi mennä, kun siinä on lunta. Lunta, niin enpä nyt käytä tuota reittivaihtoehtoa. Ei se reitytty tän itseni ihan tätä Suolahti Äänekoskitie väliä. Joo, ei oo tullut vähän aikaa video, kun mä oon ollut niin masentunut, kun mä oon niin saanut takkiini niistä pahoista kommenteista ja kaiken näköisistä raivopuheista siellä, niin mä oon ollut ihan masentunut tässä näin, että tehnyt vähän muita puuhia. Siinä muuten internetti on ilmestynyt Marko Vanhaisen tekemiä musiikkivideoita. 10 kappaletta. Laskinko mä oikein? Saattaa nyt jo 10 kappaletta olla siellä, mutta enpä kerro kanavaa, niin ette pääse niitä haukkumaan. Se olisikin sitten yllätys, kun niitä soitettaisikin jossain vaikka Radio Dayn radio, mikä siellä se on se, kun siellä arvostellaan niitä musiikkivideoita ja ääni, tiedä, vaikka se on siellä, ja kuka ei tiedä, että kuka sen on tehnyt, kun te ette pääse mua haukkumaan, kun teillä ei tarvi olla muuta kuin se, että Marko Vanhanen osallistunut johonkin hommaan, niin sittenhän se on rallatirallaa sen jälkeen siellä, ei mitään päätä eikä häntä. Mutta joo, mä olen hyvissä suotoisissa olosuhteissa reitittämässä itseäni tuonne Äänekoskelle päin. Mikäs raktori? Siinä meni Valtran vanhempaa mallistoa. Nehän, täällähän noita tehdään, noita raktoreita. Toivottavasti jossain kohtaa ne alkaa tekemään semmosia ladattavia sähköraktoreita, niin pääsen mäkin sitten hommiin sinne johdottamaan akkukennoja ja laittelemaan Valtra-tarroja niihin Badge Engineer tuotteisiin. Eiköhän ne komponentit aika pitkälle tuu tuolta Intiasta ja Aasiasta ja Kiinasta. Täällä ne vaan pultataan sitten yhteen ja tarrotetaan. Niinhän tää toimii, tää kapitalismi tänä päivänä, että tehdään siellä missä on halvempaa, ja sitten jos on hyvämaineinen maa niin kuin Suomi, Made in Finlandi, muutama kappale tehdään täällä näin vuoksi, että saadaan se Made in Finland -tarra siihen raktoriin. Mutta jos väitteeni eivät pidä paikkaansa, niin laittakaapa Marko Vanhaselle semmoista kiertokäyntiä Valtaralle, että päästään katsoa, että kuinka ne raktorit oikeasti siellä valmistuu siellä Suorahlahden raktoritehtaalla. Onks ne John Deere vai mikä, jenkkiläinen jenkkifirmahan se on, että tuskin ne tällaisia radikaaleja toisinasettelijoita sinne tontille päästävät, mitkä paasaa vaan hiilidioksidista. Oho, kohta alkaa alamäki. Tännekin on eksynyt jonkun grillin muovijätettä. Ei näytä hyvältä, toikin tuosta kun
ajelehtii tonne merivesiin, kun siellä pitäisi jo 2050 niin olla yhtä paljon muovijätettä merissä kuin kalaa, mikä on varsin huolestuttava seikka. Kyllä, pistäisinkö mä tähän loppuun tai väliin jonkun pätkän tuosta, kun täällä oli ihan oikein Yleisradiosta oli tekemässä filmiä musta, ja sitten voisi palata niihin Äänekosken tapahtumiin, mitä mä tänään työvoimatoimistossa käyn. En mä tiedä, kuvaanko mä sieltä mitään, mutta jotakin muuta videoa voi kyllä tulla. Lidlin pullon palautusvideo, ja koitetaan saada vähän semmoista elektroniikkavideoakin tähän mukaan, että toivottavasti se mun kanavani tarjonta sitten kaikkia tyydyttää tasapuolisesti. Että joo, näin hyvin rullaa tässä oiva paksulla nakilla. Mennään tässä alamäkeä pitkin ja ihan ilman mitään päästöjä. Miksei noi autot muuten rullaa alamäessä? Ne vois ihan hyvin rullata alamäessä. Niin kun mä oon tehnyt niitä bensiininsäästövinkkivideoita, niin niissähän näytetään kuinka auto rullaa hienosti alamäessä. Vauhtikin kiihtyi siinä yhdessä videossa vissiin 80. Ensin kun mikään tuote tulee markkinoille, niin pitäisi olla ensin järjestetty sen tuotteen niin kuin loppusijoitus. Yhtäkään tuotetta ei pitäisi kauppaan tulla ennen kuin sen loppusijoitusketju on mietitty tarkkaan, että se todellakin päätyy sitten, ei päädy luontoon, vaan ihan jonnekin muualle. Mitäs piditte terapiatalon videosta, jonka oli tuottanut mediamaksulla Yleisradio Keski-Suomen aluetoimitus? Ai. Hankala nousta välillä satulaan tässä, kun pyöräilee, kun tää on niin kivaa touhua, että alkaa oikein jöpöttää tuolla pöksyissä ja sitten satulaan nouseminen on pikkusen varovaisesti tehtävä. Tää on todella mukavaa tämä pyöräily, täytyy sanoa, varsinkin näin mukavissa keleissä. Tuollahan biotuotetehdasta rakennetaan, siinä menee kovasti tuolta Konneveden suunnalta, niin ajetaan noita sora-autoja peräkärryjen kanssa rakennushommiin, ja tarvitaanhan sitä hiekkaa betonin tekemisessä, ja tosin tässä on kyllä betoniasema tuossa matkan varrella, että sieltä tulee se betoni. Täällä sitä vaan tuodaan sitä hiekkaa tuonne perustusten rakentamiseen ja kulkuväyliä pohjustamiseen eri karkeusluokkia. Mutta semmonen asia, kuulkaas, tuli mieleen nyt. Jos te muistatte tämän ihmiselle ja kaikille elämälle haitallisen metyyli isotiatsolonoonin, niin jos täällä Äänekoskella tehdään nyt biotuotteita, eli ne varmasti on vesipohjaisia tuotteita aika monikin, ja niihinhän löterataan varmastikin, että ei hometta tule niihin tuotteisiin, niin suuret määrät metyyli isotiatsolonoonia. Niin onko tämä nyt sitten semmonen paikka Suomessa, että hirveästi tuodaan junakuormittain tankeissa niin metyyli isotiatsolonoonia? Ja kuinka paljon työläiset altistuu kyseiselle aineelle, joka on erittäin haitallinen elämälle? Saas nähdä, miten tää homma kehittyy tässä, mutta jos edes joku katselija muistaisi nämä Marko Vanhasen sanat, että olen pikkusen varoittanut tästä hommasta, että puhuin jo aikaisemmin siitä mikrokuiduista, että ne on yhtä vaarallisia kuin asbesti, mutta nyt tuli mieleen tämä metyyli isotiatsolooni, niin käyttö täällä biotuotetehtaassa. Tämmösiä uhkakuvia maalaile, mutta pyöräillessä mieli virkistyy ja ajatus toimii skarppina. Niin mukava ollut polkea. Mä luulen, että mä oon vasta tuolla Äänekoskellani perillä. En oo kelloa tarkistanut, mutta sisäinen vekkarini kertoo, että se saattaisi olla vasta 11, lähempänä 11 kello kuin 12. Mulla on 12 aika
ehtii tässä häivyttää tän hien, mikä on tullut ihon pintaa, mikä on kanssa ihan terveellistä. Kun ihminen vielä hikoilee, niin se on sen merkki, että vielä kroppa toimii. Että joo, nyt kuvaillaan sitten seuraavaksi tuolla Äänekoskella. Tässä on vähän tullut nousua ja laskua ja kamera voi vahingoittua siinä hommassa, että paras kuvata sitten vasta, kun jalkaudutaan oivan selästä. Nyt mä oon näitä telkkareita testannut tässä, sillä muistitikulla, joka on tehty DVD:ksi. Tuossa Luxorin telkkarissa, mikä on sisuskalulta ihan sama kuin tuota Finlux, niin sinkki on pikkusen eroavaisuuksia. Mä oon tässä vähän harjoitellut käyttää, ettei teillä olisi tuota niin vaikeeta siellä katsella. Mistähän mä sain nyt sen? Onko se tuo Mediasella nyt? Tuosta kun mä löin? Onko niitä tulleet niitä panssarilla siellä? Aha, sieltä löytyy. Mutta tää ei näytä noita DVD:n noita valikkoja, ei näytä. Tuosta kun mä menen katsoa tuota elokuvaa, niin se kyllä näyttää ne tiedostot. Sieltä tulee hyvää laadukasta Jeesus Nasaretilaista. Ja sitten noi kielet. Tästä löytyy ihan toi Lang-painike. Siinä on lukee Lang, eli Language. Sitä kun painaa, niin siihen tulee valikko. Mutta tässä ei näy mitään. Tää on ihan tyhjä tää näin. Tuossa Luxorin telkkarissa siinä näkyy ne eri kohdat, mutta siellä kuitenkin löytyy ne sitten ne kielet. Olisiko tossa suomen kieli muistaakseni? Sitten se näkyy se teksti, se näkyy kahdessa kohtaa täällä stereona. Et mitä tää on niinku selitettävissä? Eikö näiden telkkareiden nämä ohjelmistot ole sitten ihan oikein ajan tasalla vai voiko ne päivittää? Nyt näkyy teksti, näkyy tuplasti tuolla, että tätä mä vähän ihmettelen. Mä en osannut käyttää tuota Sonin telkkaria, mä en osannut edes tikkua. Mä en löytänyt, vaikka mä rapelsin ja räpelsin sitä, niin ei löytynyt. Sitten samoin mä en osannut tuota LG:n telkkaria käyttää. Mä laitoin tikun siihen paikoille, mutta en mä vaan löytänyt sieltä sitä tikkua mistään. Olisiko tässä vielä muun merkkisiä Sonya, LG ja toi Electrakin, niin se voi olla, miltä se näyttää muuten tuolta takapuolelta. Sekin on ihan sama, no on siinä vissiin vähän eroja. Mä en nyt talattu sitä kauheasti tuossa kääntelee ja vääntelee, kun tää kyllä näyttää noi pätkät. Pimeniköhän toi mun kokeilun tuloksena toi, kun ne on vähän sama kaukosäädin, sopii eri telkkareihin. Taisi täältä tää tikku, ai niin, mihin meni sen kaukosäätimen laitoin tuolla. Tossa on toi kaukosäädin, laitetaan telkkari siihen takas, ettei tikku pamahda. Sitten otetaan se tikku vasta irti sieltä. Näissä on eroja näissä telkkareissa. Näihin pitäisi saada jotain päivityksiä vissiin. Nyt on paras ottaa kamera pois. Mä kaadan noi telkkarit kohta tuolta hyllystä, kun mä oon yhdellä käden repinut muistitikkuun irti. Joo, kyllä. Nyt mä oon täällä työvoimatoimiston edessä täällä Äänekoskella. Mulla on tässä parikymmentä minuuttia aikaa. Tääkään ei sovi tää polkupyörätellinen malli, niin Relayhtin käyttäjille oikein kovin hyvin, kun tää magneetti tulee liian lähellä noita rautoja ja sitten ne lähtee pois paikoiltaan. Saa nyt olla tossa noin. Täällä räystää, tippuu täällä. Vettä valuttaa ja terassit on auki. Tonne Sittariin täytyy lähteä sit työvoimatoimiston jälkeen. Sieltä saa 2 eurolla sitä litran kaakkaa maitojuomaa, niin se on hyvä. Onko tänne tullut uusia liikkeitä viime näkymä? Onkohan toi kirpputori auki, mikä tuolla on? Tosta saa tarvikekeskuksesta saa 1 eurolla kuuma juoma ja sitten ton Karjalan piirakan tai sitten munkin vaihtoehto siellä kahvinkin, jos haluaa itseänsä myrkyttää kahvilla. Tämmöiset maisemat täällä Äänekoskella tänään keskiviikkona 27. tammikuuta. Joo, täällä on täällä
Äänekosken Lidlissä melkein paikkakunnan parhaimmat pullonpalautuskoneet. Mikähän siellä lasta itkututtaa noin kovasti, kun se pääsee isän kanssa hetelmäpeliä pelaamaan. Tuossa on muutama semmonen aika haasteellisen näköinen tölkki, mutta mä uskon, että 820-sarjan kone suoriutuu melko mukavasti. Tämä näin, tää voi olla meinaa aika haasteellinen tölkki. Kokeillaan. Ottaakohan se ton IGU-koodinkin tosta. Katsotaan mitä sanoo. Sinne surahti. Sitten menee kaikki loputkin. Nämä on nimittäin sen verran helppoja tapauksia. Joo, hyvinhän me tullaan toimeen tämän koneen kanssa. Sinne taitaa mennä viimeistä tölkkiä ja ei täällä Suolahdessa ainakaan pääse rikastumaan näillä tölkeillä. Siinä on varmaan puolen vuoden tölkit mitä on löytynyt, ei tullut ton enempää. Tää olisi tullut Kangasalalla viikossa, Tampereen Kangasala-alueella viikossa tommonen satsi. Katsotaan mitä saadaan 7,20 € Lidlistä ostettua. Joo, jos jatkais matkaa. Tää on aika erikoinen tää Äänekosken Lidl, kun tänne voi kävellä ihan polkuja pitkin. Tosta minäkin kävelin, missä toi poika kävelee tuota polkua pitkin, niin tulin polkupyörällä. Ihan polkua pitkin pääsee kävelemään. Ei moniin Lidliin pääse tätä tämmöistä reittiä pitkin. Ihmettelen, että varmaan, että mulla on edelleen yhtä turvoksissaan nämä polkupyöräreput kuin tänne tullessa, vaikka mä kävin jo palauttelemassa pullot, joista sain sen 7,20 € ja 1,80 € sain vielä rahaa takaskin. Ostin vähän tommosia joulukakkuja, mä menen kaverille niitä yrittää tarjoa. Säilyköhän ne tossa? Meneeköhän ne märäksi? Pitäisikö kaivaa muovipussi tuolta repusta? Sitten tommosen valkohomen juuston ostin. Ulkomaanherkkuja, joo. Sitten tän jogurtin mä nyt sitten juon matkalla. Nyt mä oon vähän pettänyt katselijoiden lupaukset. Mä en käynytkään sitä tuttua City Marketin kakaomaitojuomaa hakemassa, mutta kun mä ostin tämän jogurtin, niin tää nyt saa riittää. Pitäisköhän sieltä sittarista vielä noita muistitikkuja hakee. Mulla ei nyt ole yhtään ylimääräisiä varoiksi. No antaa olla. Tehdään sitten joku toinen reissu taas. Virkistyy siinä. Työvoimastossa oli ihan kiva asioida siellä. Ei siitä varmaan mitään haittaakaan varmaan ollut. Mulla tää korkki tuonne pinnojen väliin. Tässähän voisi käydä vielä Ecocenterissä. Se on tuolla parkkipaikan takana näkyvä toi katto, mikä on lumenpeitossa, niin siellä voisi käydä vielä pistäytyä, katsoa mitä, onko sinne tullut mitään seriä, ja sit voisi käydä katsoa, onko siellä vielä se sähkömopo myytävänä. Tarviikohan sinnekin mennä jotain polkuja pitkin, vai pääseekö tuota reittiä pitkin. Penkkikin on ihan märkä. Sieltä Ecocenterista voisi löytyä paperia, saa penkin kuivattua. Joo, palvelut on taas muuttuneet. Ei saanut kun asioi täällä Äänekosken terveyskeskuksen, ei saanut hammassuolon aikaa. Lappu vaan käteen ja puhelinnumero. Että ei täällä, vaikka paikan päällä, niin ei saa aikaa enää varattua. Että näin meillä täällä Äänekoskella. Mitähän semmonen ihminen, jolle ei ole puheaikaa, että mitähän saa, jos leikot on rikki ja pitäisi päästä hoitoon, niin eikä ole puheaikaa. Ja jos ei pysty puhumaan, jos se on nyt leekoi, niin mitähän siinä sitten käy siinä semmoisessa tilanteessa? Mun täytyy vaan jogurttiruokiin siirtyä, siinä muualta. Mulla on yksi hammas alhaaltani lohkes tuossa, kun pizzaa söin. Imeskelin liian tarkkaan niitä pizzanpaloja, niin jää sitten pizzan. Nyt mä odotin sen paperi. No ehkä sieltä Ecocenterista löytyy, siellä on käytettyä sanomalehtipaperia, niin saa ton penkin kuivattua. Ammattikoulun pihassa Äänekoskella olisi tämmönen
Volkkariraato vai mikä tää on? Onks tää Volkkari? Tää on joskus Volkkari ollut. No niin, Volkswagen AG:han siellä lukee. Siinä on vielä jotakin käyttökelpoista osaa voisi ollakin. Sitten olisi tommosia työkalukaappeja. Oikein no kuulla laageroidut, pyöriipäs hyvin. Ne on ollut kuivassa koko ajan, niin hyvin pyörii. Hyvin sutii. No on noin työkalulaatikot on laitettu tonne. Ne täällä varmaan ainakin kuukauden päivät pysyy. Siinä tää kestää vaikka auton vaihteiston laskee tähän tai moottorinkin tähän kaapin päälle. Pyörät näistä on jo vissiin hyödynnetty, mutta kyllä sinne jotkut kunnon pyörät sinne laittaa. Ne on kaksi kappaletta täällä, että tässä ei ole tuota kumimattoa päällä, se on lähtenyt. Jos jollekin löytyisi tämmöiselle tarvetta, niin täältä saisi. Siinä on vielä kaksi työtasoa paikoillaan. Tähän noin on noin vihreät muovisydämit tuossa noin. Saisiko ne, olisiko ne telkkaria varten tota semmonen taso? Jos ton levyn pulttaisi seinään kiinni, niin siihen sais hyvinkin tota telkkaritason rakennettua. Ei mikään hullumpi idea yhtään. Noit vois olla vielä jotain iloakin oikeesti. Ottais noi talteen, ne kulkee tuossa polkupyörän tarakalla oikein näppärästi. Tämmöstä ei ole vielä se ruostunutkaan. Joo, nää mä taida nyysiä tästä näin. Ihan tälleen päivän valossa. Siinä on mulla, pitäähän sitä olla vähän haastetta, kun koti ja suolahteen pyöräilee, että tuntuu ylämäessä vähän, tulee tuota ylimääräistä rasitusta. Mä katson vielä tuota roskapöntöstä, löytyisikö sieltä jotain pyyhettä, millä voisi satulan penkin pyyhkiä kuivaksi. Nää lähtee kyllä kyytiin, nää telkkarialustat tästä näin. Katos, tää on vielä täällä myymättömänä. Paljonks ne 2500 tästä käytetty myynnissä myös netissä. Kokeiltu lokakuun 13. päivä 2015. Toivottavasti tää on ladattukin sen jälkeen. Siitä on jo aikaa kulunut kolmisen kuukautta. Kyllä se pitäisi niinku ladata säännöllisesti. Se on oikein nelipyöräinen vehje. Onko siinä kulutuspintaa kuinka? On. Siinä on vähän on kulunut tuosta keskeltä tuo keskimmäinen raita. Mutta eiköhän näillä, täällä takanahan oikein tämmöistä pitävämpää kumia. Kova hinta. Onkohan tämä Kymkon keksintöhän tämä on. Kova hinta. Luulisin, että käytetty niin vähän halvemmalla menisi. Mä oon täällä tää Ecocenteri, kun tää nyt on paikka, tää nimi. Siinä olisi laminaattia. Onko samanlaista laminaattia, mitä mulla on? Toi on aika lähellä. Toi on eri. Pitäisi olla näytepala, että näkee. Ai niin, mun paperi tuolla. Mä pyyhin tätä polkupyörän satulaan. Täällä olisi Matias keskituvalle hyvä laaja valikoima näitä kaakeleita. Tossakin niin siistii tuommoista isoa kaakelia. Kyllä tuosta välitilan voisi saada, pienen keittiön välitilan. Siinä on jonkin melkein täys paketti näitä kaakeleita. Eri värisävyä löytyy. Tuossa on tuommoista pintakuvia. Tuossa on myös nätti tuommoinen vihertävä, mutta sitä ei ole niin paljon. Täällä on tämmöisiä hajaeriä. Ei niitä kannata tosiaan alkaa lähteä seinästä irrottelemaan niitä kaakeleita. Se on vähän epätoivoinen homma. Siinä ei ole tainnut monikaan onnistua. Siinä on kaikennäköistä tankoa, mitä voi kiinnittää. Saa vähän tukikahvaa otettua. Mikähän toi on? Grilli. Savugrilli siinä lukee.
Joo, täällä on vähän vähemmän oli nyt tota serjata, että täällä ei oikeastaan mitään. Mä voin vielä tässä lähtiessä käydä näyttää, minkälaista oli serjata tarjonta tänä päivänä. Kaakeli, siinä on boardi, ei kyllä tosin paljon ole kyllä. Tuossa on vähän enemmän samanlaista boardia. Ei kun se on tuommoista kaksi turkoosin sinistä laattaa, niitä on aika paljon tuossa. Kyllä näistä saa nätistä sommittelee, niin saa ihan nätin tehty jonkun keittiön välitilan näistäkin, kun osaa vaan valita oikein. Näiden valkoisten kanssa on sitten tosi tarkka, että kun ne värisävyt heittelee niin paljon, jos ei näytä kappaletta, niin katsotaan toi serjateosasto. Tai näähän on ihan myytäviä artikkeleita täällä. Tuolla näkyy jo vielä, eihän näissä olisi ollutkaan kaikki, se on karttikaapelia ja digiboksia löytyy se muutama taskulamppu ja antennikaapeli. Täällä oli vielä, siinä on kiharinta, kahvinkeitinta. Täällä on jotain vielä lisää sälää. Vähän periaatteessa vähän samanlaista kamaa, mitä mä tänään polkupyörään latoin. Ladoin tuot sivuressu täyteen justiin tämmöstä 100 kiintolevyn kaapelia ja USB-johtoa. Sitä löytyi tuolta ihan roskiksesta, että mä olisin voinut tänne ne tuoda vaikka myyntiinkin. Tää olisi tuplaantunut. Jos mä nyt tuon polkupyörän sisuksen laittaisin tähän sekaan, niin tässä olisi tuplamäärä tätä kaapelia ja piuhanpätkää, mitä mä otin suoraan roskiksesta. Nämä on käytetty ja ne munkamat, mitkä mä roskiksesta tänään otin, ne oli käyttämättömiä. Että se ero niissä on, niissä kamoissa. Mikähän tonne on piilotettu? Mikähän se muuten on? Painava. Se on diapo. Kuka muuten kattelee enää diakuvia? Aika harva varmaan.